Rauha, vaihda laitaa. Ja ei, nyt on kiire jo. Eihän sanonut. Hyvä, Alek! Mene Alver! Oi, hyvä yritys! Nyt, kuka mennä? Hyvä. Alek, liike! Kuljetus! Kaikki ei voi mennä ylös. Maalille! Just näin! Oi, hieno! Hyvä Ville, hyvä Alek! Te vähän pois omasta maalista, Rusko! Lukas, muista sun paikkaa! Kuljeta Alver, kuljeta nyt! Kuljeta! Lukas, reippaasti! Hakemaan, hei! Ohi vaan, Luka! Lapset palloa, pelaajat kiinni! Maalille, Alek! Okei, Alvar kentällä. Nyt Alek maalille Leevinkaan! Ja nyt on kiire! Leevi keskity! Maalille Leevi! Sinne, just sinne! Kama Luka! Lukas lähelle! Lukas kiinni! William! Hyvä Tuomas, hyvä! Pois Alver! Vielä! Hyvä oli! Hyvä! Vielä! Oi! Tapa ihan oma paikat! Lukas, pois pallosta! Leevi, me hakee pallo, se on meidän! Peliä Rusko! Hyvä Severi! Älä anta Heelis vetää! Veli! Pois Vähän alemmas! Haltuun! Johonkin! Siinä on hyvä! Helppo syöttö! Reunalle! Alvar! Peli jatkuu, hei! Hyvä Severi! Prässi! Hyvä Severi! Nyt on sun Severi! Hyvä Oi, oli! hyvä! Jatka Severi, jatka! Iskaa keskialoitus! Menee! Severi! Kauempaa! Tuomas menee! Täysillä alas! Ai! Vaihti sunnon! Mene! Vielä vaan! Oiva! Lukas, katso sen päälle! Hyvä Kaano! Vaihto! Hyvä Elsi! Otasko se on meidän... Nyt kovaa! Alver Hormina! Hei, päällä vaan! Oi, hyvä! Mene sun maali keskelle, Alver! Hyvä Eetu! Hyvä! Syöttö vielä! Joo, menee näinkin! Hyvä Luka! Noin! Hei, katseet palloon! Ovi alas! Mennään! Nyt on kiire alas! Taistele Levi, hyvä! Mene Alek! Alver menee! Haltuun! Hyvä ja omat paikat! Eteenpäin! Kiinni palloon! Varo tulee! Alek Veipa! Darian ja Hugo. Alkaa aloittaa sen pallon, Levi! Lenni tämä puoli. Palo alas, Alver! päälle! Jätkästä kuljeta! Vähän tänne. Kuljeta! Ja potku! Kenelle? Virra! Alkaa antako tilaa! Hienoa! Ala mennä kauempaa, Alver! Ala mennä kauempaa! Hyvä Elsi. Edvin, ota pallon haltuun. Mene Levi! Taistele Levi! Taistele Levi! Hyvä! Takaisin! Ilmar William. Mene! Erota vähän. Hyvä Leo. Maalilla Hugo Eliel. Tatsia syöttö. Takaisin maali, Alver! Takaisin maali, Alver! Elis! Kuljeta Levi, kuljeta! Hyvä syöttö. Alvar vähän lähemmäs sinne. Hyvä Tuomas. Uudestaan. Mene Leo! Perään hei. Seuraava pallo, seuraava pallo! Pelaa. Helppo syöttö. Pelaa. Hieno syöttö, Alvar. Nopeammin pitää saada päästä puolustamaan. Siellä oli 2 keltaista vapaana äsken. Lukas, mene! Ala odottaa siellä, Lukas!
Hyvä Severi. Hyvä, taistelevaa, hyvä. Taistelevaa, ota. Severi, jatka Severi! Severi peliä. Hyvä. Yes. Loistava syöttö. Toinen laita Mikael. Ota vielä. Seuraavassa kentällä Hyvä Tuomas. Joku lähemmäs palloa, hei. Eiku 5 on jo. Hyvä Leevi, sä saat sen kyllä. Hyvä maali vastaan. Morris, Hugo. Morris, jätä pallo sinne. Hyvä. Hyvä Tuomas. Maalille Noa! Sinne vaan pelaamaan mukaan. Hyvä Morris. Hyvä, taistelevaa. Hienosti hyvä. Mene! Vielä! Aina vaihto! Hetki täysillä Alvari ja Eli. Täällä on pelaaja. Mene etuautamaan, mene etuautamaan. Samat laidat nyt Kaana. Kiire jalkaväliin! Alvari täällä pallo. Eli Alvari tulee seuraavaksi. ai se. Ota nyt. Alek hakee! Joo, sit kentälle. Akseli, valmiina jo. Hyvä oli. Mene Alek! Maalille päin. Kovi Alek! Hyvä Eetu. Nouse vaan Luka. Päälle vaan Akseli. Syöttöjä Alek! Hieno etu. Vielä Vadari. Hyvä Leo. Loistavaa Leo! Ota Akseli ja Leo. Syöttöä vielä! Eli meni kohti pallon. Kohti pallon. Hyvä, ja vielä syöttö. Ottamaan siellä, että vastustaja posti maaliin. Nouse Leevi, hei! Hyvä taistelu. Vielä. Hieno Lemi. Nyt se on sun palo. Ei vielä, kerrotaan niitä! Iske Leevi ja Luka. Hyvä Leevi! Alek alas! Jule! Elias tänne. Morris sinne maaliin. Syöttö sinne. Eli pohjalla sisällä kärkeä. Hyvä. Oi. Kyllä suojaa, hyvä! Lemi pääsee. Severi pois sieltä läheltä. Monella. Tehtä tilaa, menkää se tekemään maaliin. Hyvä oli Lenni. Heti Kun Tuomas nosti jo käsi. Hyvä syöttö Teemi! Aina peluttakaa vähän. Hei peliä Rusko. Apuja. Nopeasti Morris pallo liikkeelle. Ja sitten menee. Hyvä Lenni, hyvä karvaus. Jaato sujuu. Jatka Lemi. Yes! Mennä Noa, kovi! Hyvä Noa, vielä! Vielä! Hän koske pikkasen, siinä hän potki sen maaliin. Hyvä. Mene vaan Noa iske! Akseli, mene maalille. Vielä! Hieno! Hyvä Emil! Vielä vaan! Kaana vaihto! Emil laidan kautta pallo maalille! Ja nyt on kiire Kaana. Ai tulee kosketus ja potkii, mene Lemi. Älä ota. Siinä on viide, hei! Hei, peliä Rusko. Pelaa! Alas! Hyvä etu nyt. Saa Teemi kiinni! Noa me auttamaan! Hyvä Eli! Hyvä Kaimo, ja pallo pois keskeltä! Maitojen kautta Puolustetaan Eli! Jassi ihan Ai. aivan. Iivo seurasi Hyvä just se. Ville! Maalille. Severi, maalille. Hyvä oli. Hyvä yritys. Hyvä Lemi. Hyvin nähty. Vielä vaihtaa. Tsemppa. Laidalle. Selvä, Lemi menee. Kaikki muu hereillä. Otakaa oma vastustaja. Kerro vielä! Älä juokse vaan niin kuin mukaan. Mene hakemaan sen pallon. Eteenpäin, hei. Hyvä
Tikkanen, mene alle! Ilma vaihtaa. Seuraavaksi menee Morris. Keskialoitus vaan reippaasti. Hyvä, ja Alex vastaa sieltä. Alex pyydä. Hyvä ja viide Aloita, että vastustaja menee valmiis. Leo, tee tilaa, mene maalin kohti. Hei, se on kulma! Yritä syötää vähän, jos on vaikea niinku kuljetaan. Tuuka, seuraavaksi menet sinä. Mene. Kuljetus ja syöttö. Mennään Alexkin lähelle, hake syöttö, hei. Hei, mene kimppuun jo! Ensin mene mukaan. Siellä ei oo mitään hätää. Espero vapaana, Eino! Hei, Wilmer, William ja Morris, pelakkaa puolustamaan Morris. Varo. Mene Leni, älä odottaa, että se tulee vastustaja lähellä. Pari peruttaa jo! Syöttö ja maali tekemään, Alex myös. Hyvä Leo! Yes. Ja nyt on kiire, hei! Nyt on kiire! Vielä! Mene Leni täysillä. Leo autamaan. Etu, sinäkin. Hienosti, vaihtuu, nyt otetaan vaihtuu. Darjan. Loistava syötö Leni. Mene! Harmi, että ei ollut ketään. Saat Jesper, saat! Hyvä etu! Mitä huukoa, hyvä oli yritys. Syöttö ja Alex. William ja Morris. Hyvä Tuomas! Syöttöjä. Pojat, täällä on 2 vapaata, William, Morris. Albert. Mene. Hyvä! Alex alakerrassa on vielä Leevi. Hei kai! Ja nyt! Etu, mene Etu, hienosti. Leni mukaan. Hyvä! Espero vapaana! Uudestaan Etu, uudestaan. Morris, William alas. Alex, maali! Siellä! William ja Morris. William, Morris. Tila Albert, mennään eteenpäin. Albert, kenelle sä syötään? Oi, nyt oli. Alex veto! Vielä pallo väliin, vielä! Nopeasti! Hyvä Tuomas! Hyvä Tuomas! Huuko vaihtaa, Elias kentälle. Kari, Kari on vaihtaa! Hyvä paikka.